ykköskuuroja on luvassa maan länsiosaan, Lapissa sadoin jatkuvaa luonnollista aikaa. Neuvoloissa on poutaista ja aurinkoista. Lämpötila on etelässä 20 ja 26 asteen välillä, pohjoisessa 10-19 astetta. Kaikilla merialueilla on kovapuolen varoitus. Suuressa osassa maa-alueita on voimassa varoitus kovista puuskista, ja länsiosassa tuuli voi olla jopa vaarallisen voimakasta. Kello 4 Yle Uutiset meille toimitti Heikki Lupinmaa. Yle Radio Suomi. Kello on 2:30 yli A4. Mukavaa tätä. Kiitos vielä Yöradion Lasse Oukinuori